Se on J-pelaaja, tervetuloa mukaan Maisamarkkaariin. Tänään me nyt viedään tää Romu Fletarille. Niin kuin näkyy, niin mä tän sain kotio täältä tai sieltä tien varresta, mutta tää on aivan paskana. Täytyy nyt viedä Fletarille. Täytyy käydä ensin kaupassa ja sitten viedä se sinne. Pysyyköhän toi edes tuolla? Tuskinpa. Sinne ja sitten ajella himaa ja katsoa vähän sieltä Fletarilta, että mikä meininki siellä on, kun me se sen homma hoidettiin, että tuleeko sieltä 10 pulloa viinaa ja alennukset. Vai otettiin me 8 000 sakko ihan turhaa. Lähes nyt vielä käynti. Kiitos. No, mulla on ruokakin kokonaan loppu jääkaapista, joten kaupalla on pakko käydä. Samallahan se nyt käy, kun lähtee tänne. No ei se näköjään vittu pysy siellä. Ahaa! Dori? Eikö se siinä mahdu ole? Et näköjään. Siinä. Jos mä käännän penkin, mahduks se sitten? Mahdut. Älä nyt saa mitään kohtausta siellä. No oot siinä nyt nätistä. No ne. Ja kyllä siinä melkoinen projekti oli saada toi veijä kotio sieltä. Viime jakson jälkeen. Akukkaa piti olla pikkusen propata, että se meni paikalleen. Että otetaan nyt tuulilasia ja korinoikaisu ainakin kun mennään ja saatais vähän niinku parempaa ajettavaan kuntoon tää vehjen. Sitten alkaa miettiä lisähommia. Olen tässä viime päivinä pelannut vähän Fortnitea. Kun siitä lähti rakentaminen, tai siinä on pelimuoto, jossa ei ole rakentamista. Ja pakko kyllä sanoa, että huomattavasti hauskempi kuin Warzone tai muut. Tää vähän polttelee pelailla kyllä. Ennen täällä seuraavina päivinä paljon kerätä. On taas sen verran noita helvetin höpö-höpö-hommia, että haittaavat harrastuksia. Musta tuntuu, että kaiken pahan alku on aina se, kun mä joudun ajaa näin täällä tätä hiekkatietä. Kaikki paha lähtee aina siitä liikkeelle. Kaikki onnettomuudet sattuu täällä ja toivottavasti me nyt saatais tää tuulilasi, niin saadaan tää kuntoon, niin pystytään ajaan tuo isommallakin tiellä. En mä sit tiedä, mitkä sakot siitä saa, mutta saa mitä saa. Ne. Ennemmin siellä kuin täällä. Siellä ei tarvii varoa tuota yhtä juoppoakaan. Ja se tie on vähän helpommin ajettava kuin tämä. Noin, se venaa siinä. Mä tässä on vähän miettinyt, että mikä se meidän seuraava homma sit on. Varmaan seuraavaksi käydään pelaa venttejä. Tuossa mä oon tansseissa käyty, toki tansseissa voi useamminkin käydä, mutta tanssit on käyty läpi, mummo on viety kirkkoon, yhtä juoppoa on kuskattu. Toki suski pitäisi saada vielä itselleen, mutta se onkin sitten vähän semmonen ja tämmönen homma. Rallikin on yksi tietysti, mikä pitää vielä meidän ajella läpi, eli satsumaa vaan kuntoon. Pelottaa noin nypyyli tuleva, kun ei sitä yhdestä juoposta ikinä tiedä, missä se pamahtaa vasta. Saa nää. Jos mä nyt oikein innostun Fortnitea pelaa, niin vois siitäkin yhden videon ainakin tehdä. Ja katsotaan ne. Nää on alkanut vetää aika hyvin porukkaa ja mä kyllä tykkään pelaakin tätä. Niin nää videot saa koko ajan lisää tuulta allensa. Kiitos vaan jokaiselle. Kun viittitte näitä kattoo. Muistakaa tykätä hei videosta, se auttaa aina videoita me eteenpäin ja auttaa pääseen niin kuin isomman yleisen tietoisuuteen. Kommentointi ja peukut.
tää kyllä välillä. On pakko olla tää kori, mikä tekee sen tämmöseksi ajettavaksi. Kyllä ihan itsemurha hommaa ajaa tällä vehkeellä. Mitä? Kukas Teimo? Lasin hajottanut. No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Terve. Onks sulla käynyt varkaita täällä? Täs pari maitoa tosta juotavaksi. Sitten tätä ruokaa täältä. Mitä helvettiä? Ja lähdit luotani. Marjatta, oi marjatain mun. Mistä? Marjatta, oot puolukai mun. Laskuttaako se multa sen saatanan ikkuna? No voi vittula väki. Poor people go away -saavutus. Saatana rahanaane paskakasa. No niin, tarttis nyt tämän kertaisesta. Kuule vittu. Vittukin, jos mä sulle 3 000 maksan näistä, niin mä kusen kuule mihin mä haluan. Vitun sika kehtaakki. Ei helvetti, etkä nyt saatana kuseen lattialle. Perkelee molopää. Vai onko mä tankannut täällä? No ihan satana 2 000 oot tankannu ihkin. On pakko olla se lasi. No, se söi vähän satsumapudjettia se vierailu. Moi helvetin perse. Jäätiin siis kiinni. Hitto kun tuli tyhjennettyä sitä paskaa niin paljon sinne pihaan. Vähempikin olisi riittänyt. Karmeet sakot jo siitä. Mä menin ihan päin persettä koko homma. Jätin kaikesta kiinni ja jouduttiin maksumieheksi. Tää peli ei kyllä ikinä lopeta yllättämistä. Tää vaan yllättää ja antaa tulla vastapalloon oikein huolella. Kyllä mä vielä joku päivä pääsen pelaamaan tätä peliä sillain pari tuntia, että mikään ei mene päin persettä. Ehkä. Toivossa on hyvä elää. Sano lapamatu. Ja uskossa hyvä kuollu. Voi voi, mut sit kun me saadaan tää Fletarilta takas, niin se pitää alkaa ajaa oikeesti nätistä. Koko aikaa on varaa käydä korjauttaa jotain lommoja tai rullailla laseja paskaksi tai muutakaan. Nyt ajellaan täällä kukaan kun mummot 60. No niin, Fletar. Noho, ne! Oi jumaliste, mä kuulin mitä se teit. Tossa on hei 10 pulloa. Aivan niin, parasta jätkä. Mä en olis koskaan usko, että sä kehtaat mennä. Niin siisti. Ai hittoo. Kyllä on hyvä fiilis vanhalla ukolla. Ai poja, näistä tulee monta pahaa rapulo. Katsotaas mitä sulla on nyt tarjolla. Tuulilasin asennus nyt alkuu. Ilokaasupullo, tehdas ajoneiden moottoriosien korjaus, jarrupalat. 10. Missä oli 8 000, 700 koko kori. Pajat. Se on alennettuna 4 000, 600. Jumalauta. Olis 6 500. Otetaan nyt ensin toi tuulilasi. Sitten tuodaan se takaisin vaikka sen jälkeen. Kun saadaan myytyä nuo. Tai myytyä kiljut ja puut. Kai me nyt noi otetaan. En mä ota sun saatana autos. Ei kuule tarjottu. Mä vien vaan viinapulloa niinku et talteen, että sä ryppää niitä ja soita mulle taas jotain hyviä ideoita. Yöllä. Mä muistin, että se korihomma olisi ollut vähän halvempi, mutta eihän se ollukka. Noho niin. Ei muuta kuin kotia kohti. Sillai
rauhassa, koska meillä ei ole kypärääkä. No, eipä tää nyt mikään katastrofi ollut. Toki se, että se maksoi noin paljon, niin vähän pääsi yllättää, mutta ei mitään peruuttamatonta. Ei mitään semmoista, mitä me ei pysty tässä rahalla paikkaamaan. Rahahan se vaan on. Sulle mulla on hei kiljua tulossa, älä huoli poika. Sulle mulla on kuule polttopuita. Ei ku helvetti. Joo, en mä käykään, me mennään ensi kerralla. Kuulkaa käymään. Tuolla. No sehän se on se ensi viikko, tai ensi jakso. Mennään käymään, ettiin se mun perkeleen etupuskuri tuolta, kaatopaikalta. Ja sen jälkeen me voidaan käydä sillä reissulla myymässä kiljua. No niinhän me tehdään, sehän se on mikä, mua on kummitellut tässä päivä jo. Mielessä, että mikä hitto se oli, mikä minun piti tehdä, mutta tästähän puuttuu meidän autosta vaikka ja mitä. Meidän pitää käydä siellä kaatopaikalla, niin sehän se ensi jakso oli. No, donkkaillaan näitä sinne. Otetaan sopivaan kohtaan, siinä se on. Mutta ensi kerralla tosiaan käydään siellä kaatopaikalla ja käydään myymässä kiljua ja mitä nyt saadaankaan myytyä. Ja mä kiitän nyt taas seurasta. Ei tää nyt mikään maailman jännin jakso ollut. Tää oli vähän enemmän sieltä nyt soittaa. Aijaa, no käys. Se nyt on niin hätä asia, että mun outroni pitää jumalauta keskeyttää. Mitään tapoja, mihinkä mä edes jäi. Niin, tää oli vähän tämmönen höpötysjakso nyt tällä kertaa taas. Tää on vähän tämmöstä, kun välillä hommat seisoo niin sanotusti. Työt ja tekeminen. Mikään muuhan ei tässä iässä enää seisokkaan, mutta minä kiitän seurastanne. Muistakaa painaa tykkäysnappia, muistakaa tilata, jos et ole vielä tilannut, tää oli J-pelaa. Se on moro.